Tämä neljännesfinaaliottelu päättyi Lukon voittoon lukemin 5-2. Otetaan Lukon päävalmentaja Rauli Uraman kommentit pelistä. No joo, hieno taistelupeli meiltä. Varsinkin toinen erä, hirvittävää puolustustaistelua, itsensä uhraamista ja pystyttiin kamppailemaan, pelaamaan sitä peliä kumminkin niin, että Kalpa ei saanut lukuisista paikoista maalia ja laitettiin vaan itsemme likoon ja sitten sen jälkeen oli maalin peli ja tänään pystyttiin meille kääntämään. Piukka sarja, hienoja pelejä, jatketaan toimintaa. Kiitos. Sitten Kalpan päävalmentaja Pekka Virta. No joo, juuri näin, että alkoi vähän murheellisesti, kaveri taisi onnenkantamossa siitä ilmasta ohjattu. Oliko korkeammalla, en tiedä. Päästiin tasoihin eka erässä, oliko meillä 5 torjuntaa, toisessa erässä 1 torjunta, ei pystytty toisen erän momentumia muuttaa maaliksi ja sitten niin kuin sanottu oli maalin peli ja niin kuin näkyy, niin rasitusta alkaa olla aika paljon niin henkistä fyysistä. Ja se oli huono 1,5 minuuttinen siihen ennen sitä maalia jo ja sitten nätti maali siihen oman päähän ja sen jälkeen kyllä takki näytti tyhjentyä aika pahasti. Että parissa erässä paljon hyviä juttuja, mutta tietenkin se huutaa onnistumisia niin uusille pelaajille, niille pelaajille, jotka on niitä kauden aikakin saanut aikaiseksi. Ja ei mitään tästä eteenpäin, nyt on paras 3, että tässä nyt sit matkusteltu ja syöty ja verytelty tähän asti ja nyt se on taas lähtöruudussa, että ei mitään, eteenpäin. Kiitos. Onko toimittajille kysymyksiä? Kysytään Uramalta kuitenkin, että kun se peli teillä muuttui 3. erässä paljonkin paremmaksi, niin oliko siinä mitään sen kummempia tauolla sitten toisella erätauolla? Millä sait jalat liikkeelle porukalle? No, mun mielestä vaan se peräksantamattomuus taistelu siinä toisessa erässä. Oltiin pahassa paikassa ja tultiin sieltä, se nosti sitä uskoa ja heittäydyttiin vaan lisää siihen peliin mukaan. Niin ei siinä sen kummempaa. No eiköhän tämä ole senkin maailman asioiden koko juttu. Onko siellä kysymys? Pekka Virralle kysymys. Te olette lähdössä huomenna ilmeisesti lentämällä Raumalle. Oletteko löytänyt jostain repullisen rahaa? Joo, aika iso reppu siinä kohtaa, kun sarja eteni niin, että salettiin jo, että tulee vähintään 3. kotipeli tai sitten mennään jatkoon jompikumpi, niin siitä se reppu täyttyi sitten. Ja kyllä muutenkin ajatuksellisesti niin tulee aika kreivi aika, että kyllä tässä aika kovilla tuo joukkue tällä hetkellä on, niin varmaan molemmat, että puntit tasoittuu sen suhteen, että ei mitään. Mä oon erittäin tyytyväinen, että seuraa reagoi tähän suuntaan ja iso kiitos sinne ja ei muuta kuin harjoitellaan lentämistä välillä. Onko muita kysymyksiä? Onko otteluvalvoilla mitään kommentoitavaa? Ei. Voidaan lopettaa tähän, kiitos.